Hei! Seisomme parhaillaan diktaattori Janukovytsin huvilan edessä, joka on rakennettu suomalaisesta puusta. Täällä on paljon muutakin nähtävää ja tutustuttavaa diktaattorin ylelliseen elämäntapaan, mutta Kiovan seudulla on toki paljon muutakin nähtävää ja suomalaisen kannattaa matkustaa tänne muun muassa siksi, että hintataso on suorastaan käsittämättömän edullinen. Ruoka on hyvää, ihmiset ystävällisiä ja Kiovassa on paljon nähtävää, hyvät shoppailumahdollisuudet. Kiovan ympärillä esimerkiksi Lvivin kaupunki on sellainen, joka sopii kaikille, jotka rakastavat Prahaa. Ukrainaan voi matkustaa helposti ja mukavasti esimerkiksi Nordic Travelin Igor Butcherin räätälöidyillä matkoilla, joissa tarjolla on myös suomenkielisiä palveluita, suomenkielistä opastusta aivan kaikkeen ja luotettavaa asiantuntemusta Ukrainan nykytilanteesta myös. Ja ennen kaikkea myös esimerkiksi henkilökohtaisia kokemuksia siitä, miten uusi Ukraina on lähtenyt rakentumaan.